Hei, terve! Nyt olisi Maunulatalossa 3. kerroksessa työväenopiston käytävällä laajentunut tää näyttely. Mä laitoin muutaman meriaiheisen työn tähän näin. Tässä on ensimmäinen. Nämä on lähinnä tommosia luonnosmaisia maalauksia. Öljymaalaus kuitenkin. Ja tunnelmat on tuolta Suomenlahdelta ja tämmöistä synkempää päivää. Nämä valoilmiöt tuolla merellä, ne on erittäin hienoja, kun joskus sattuu aurinko paistamaan johonkin aallonharjaan, niin se on hienon näköinen. Tässä on sitten venevaja tuolta Lauttasaaressa, Hevosenkenkälahdella. Se on yksi Helsingin parhaita surffipaikkoja, siis leijasurffaukseen ja wingfoilingiin. Ja tässä on luonnehdittu sitten tommosia aaltoja, mitä tonne Suomenlahdelle parhaimmillaan syntyy. Ja taas tervetuloita tänne yläkerran lepotilaan. Ja tässä nämä työt on sitten mukavasti esillä. Tervetuloa Maunulataloon koko syyskuun ajan.